Yeah, it's my wallet. Tu mä vähän parantelin tuota kääntöä, jos alkaa menemään. Mä en oikeeksi tajua, että minkä takia mä en tullut kohtana. Mä katsoin kans jälkeen, että tossa on syvä. Tuli niin ajoittava, niin hirveä katko. Joo. Se on vähän sillä lailla, kuin se nyt sattuu osuus se linja, se yksi siinä. Niin, mutta oikeesti, mitä sitten seuraa, ei niin. Tää on vähän semmonen kohta, että tässä voi käydä. No tässä vähän. Vähän mitä vaan, ja tonne ei pääse mistään muuta kuin tuota ylhäältä. Mitä sanoo sen yhden joutuu perustaa? Mm. Se pakki aina halvempi kuin se molla. Tuntuu petuksia aika hyvä. Kyllä se tossa on proota kattelikin välillä. Pieni pakki on helpompi, kun se kääntä sit loppuun. Niin, juu. Ja yrittää viimeisen asti, että se on. Juhu. Siinäkin on just sellainen, että kun pyörä putoaa vahingossa johonkin, niin voi tulla. Mitä se on ihan kiva nyt, kun tää kääntyy tää. Mä vaan lisäsin sitä. Mä en tiedä, miksi mä oon rajannut noin paljon kääntöä. No niin, no, puhastella. Ei vielä tullut. Se onko heti kun jättää sen seuraavasta kautta. Nyt katsotaan miten se kymppi menis. Tossa varmaan kyllä riittää maanvara. Nyt on virheitä. Nyt kun yksi pakki kosi. Yksi pakki, se on vaan se. Vittu nyt. Missä mä pitäis? Eikö niin oli toi se? Se on sitä, ei kyllä pääse helposti ilman pakkia. Tässä kyllä varmaan riittää vai minä? Niin no ei hitto siitä. No en tiedä kyllä, olisiko se mennyt.